Suomi ei ole enää kolmenaammaa. So what? Ei luottoluokituksen laskulla paljoa suoria vaikutuksia ole. Näkymät ovat vakaat. Valtionlainojen korkokaan ei nouse paljon. Mutta nöyryytys tämä luottoluokituksen lasku on. Suuri nöyryytys. Suomi tuntuisi olevan kollektiivisessa epätoivon ja masennuksen tilassa. En halua syventää tätä masennusta jatkamalla tarpeetonta ruikutusta. Kaikki tietävät, että hallitus on vitkutellut. Se on vitkutellut etenkin rakenteellisten uudistusten toteuttamisessa. Jos Standard & Poor'sin omia perusteluitaan luottoluokituksen laskulle on uskominen, niin syy tälle näpäytykselle, siitähän nimenomaan on kyse, on se, että heidän mielestään Suomen hallitus vitkuttelee edelleen. Ja me kaikki tiedämme, että Ruotsi on kyennyt vastaamaan näihin ongelmiin Suomea paremmin. Ja ei, se vastaus ei ole Ruotsin itsenäinen valuutta, Ruotsin kruunu. Valuuttapolitiikka ei kykene luomaan talouteen reaalisia resursseja. Valuuttapolitiikalla kyetään korkeintaan korjaamaan kilpailukykytekijöitä, jos palkkapolitiikassa on menty vähän vipuun. Menetettyä reaalista kustannuskilpailukykyä. Tämä Etlan tarjoama kuvio lienee monille tuttu. Täällä menee Suomi. Sitä menetettyä reaalista kustannuskilpailukykyä, sitä ei kovin nopeasti korjata maltillisilla keskitetyillä palkkaratkaisuilla. Ja nyt on huomattu, että edellinen palkkaratkaisu kykeni korkeintaan estämään kustannuskilpailukyvyn heikkenemisen edelleen, mutta ei se sitä juuri paranna. Jotenkin Suomi ei ole vieläkään yli 10 eurovuoden ja sitä edeltävien ERM-vuosien jälkeen kyennyt oppimaan sitä, että meillä ei ole omaa valuuttaa, joka korjaisi ongelmia, vaan työmarkkinoiden pitäisi joustaa. Ei palkkoja ole järkeä kautta linjan laskea. Se on hölmö vaatimus. Palkkojen pitää edelleen nousta siellä, missä tuottavuus kasvaa. Ainoa, mitä tarvitaan, on se, että keskitettyjen palkkaratkaisujen sijaan palkankorotuksia tehdään vain niillä aloilla ja niissä yrityksissä, missä siihen oikeasti on varaa. Se edellyttäisi Suomen työehtosopimusjärjestelmän hylkäämistä sellaisena kuin me sen nykyään tunnemme. Julkisella sektorilla palkkoja pitäisi pystyä alentamaan. Myös paikallisesti palkoista pitäisi pystyä joustamaan väliaikaisesti alaspäin, jos sillä tavalla pystyttäisiin välttymään irtisanomisilta. Itse asiassa minusta meidän pitäisi myös lopettaa pelkästään työntekijäpuolen liittojen syyttäminen liian korkeista palkankorotuksista. Eihän se ole hölmö, joka pyytää, vaan se, joka maksaa. Kaikki työmarkkinoita koskevat joustavoittavat ratkaisut ovat meille tuttuja, mutta jotkut haraavat vastaan. Mikä näiden vastarannan kiiskien analyysi sitten on? Kuulemani mukaan syyllisiä ovat suomalaisyritysten johtajat. Huono liiketoimintajohtaminen on johtanut huonoon tuottavuuskehitykseen. Se on varmasti ihan pätevä analyysi. Mutta se tarkoittaa ihan samaa, että reaalinen kustannuskilpailukyky on heikentynyt. Sitten meillä pitäisi olla myös vaihtoehtoisia malleja, miten tämä johtajaongelma ratkaistaan. Onko ratkaisu suunnitelmatalous? Onko ratkaisu se, että valtiossa päätetään, minne resurssit ohjataan, kun yritysten johtajat eivät siihen kykene? Mikäs siinä? Go for it. Siinä ainakin olisi yksi ratkaisuvaihtoehto. Voisimme valita työmarkkinoiden joustavoittamisen tai suunnitelmatalouden väliltä. Ja äänestäjät voisivat päättää, kumpi näistä vaihtoehdoista olisi parempi. Tällä hetkellä minua turhauttaa kaikista eniten se, että meidän poliittinen järjestelmämme ei ole kyennyt tarjoamaan näitä vaihtoehtoja, vaan kaikkien on pitänyt tyytyä vitkutteluun ja hitaaseen hiipumiseen. Tehkää jotain.
pian.